kolmantena paikalle. Puulola sutii laidalle kiekona. Puhakka ei vieläkään alueelta lähde pois. Bärilun nousee esille. Paajanen vielä syöttöä! Ja Mikke! Mikke Maksousteen nostaa maalin kattoon! Vuosaaren muuli huudattaa Helsingin jäähallia. ISK menee 2-1 johtoon. Hirvittävän hyökkäysalueen Linkoutsen päätteeksi. Ja siinä pääsee kolmatta hyökkäysketjua vaihtaa IFK. Tuo oli tosi väsyöltä irtokiekkoinnon Tappara pelaat. Se huomasi heti, ettei ollut oikein innokkuutta tänään mennä. Vähän joutui vähän puhaltaa siinä välissä ja kolmatta ketjua vaihdettiin, niin se on vaikea puolustaa. Se oli juuri se, mitä en erän alkua nostettiin esiin, nämä vaihtomatkat toisessa erässä. Ja nyt IFK maksimaalisesti hyödyntää sen. Joo, ja siinä oli muutama purun paikka Tapparalla. Kyllä. Se kannattaa vetää se kunnolla. Siinä saa kumminkin sen puoli minuuttia happea, pystyy keräämään joukot taas. Nyt se on vähän perässä juoksemista, kun sinne tulee noin tuoreita kavereita koko ajan niin kuin jäälle ja pitää kiekkoa ja energiaa on paljon enemmän kuin puolustavalla joukkueella. Olipa hieno pääse. Oli ja tuo Viktor Bärilundin myöskin nousu siinä viivalta, luki tilanteen, Puhakka yritti katkoa. Nordiksen kulttipelaaja Mikke Maksousteen vie IFK:n 2-1 johtoon.